No niin, jumppa ohi ja pitkästä aikaa nautiskelin jumpalla ja teen asioita ihan oma pään mukaan ja nautiskelin ja pumppi on aika ihanan tuntunen kyllä, että käsivarren mittaa en tiedä, mutta siinä se heiluu 34 sentin välillä. Sori, mä pierryttelen kameraa tässä näin, mutta no niin, hauskaa oli. Kyllä näitte, niin 2.30 tuli liikuteltua ja pikkasen nesteinen olo kyllä vielä, mutta no hätä. Mulla voi oikeastaan voisitte vähän kertoa, minkälaista te haluaisitte nähdä, jos te haluatte näitä videoblogeja tai näitä treenejä vielä saada, niin mitä te haluaisitte nähdä? Kertokaa mulle. Koitetaan toteuttaa, että kokonaista reeniähän nyt on aika vaikea treeno. Vitsi, mun kädet tärisee, sori. Tehdään näin päin. Kokonaista reeniä on vaikea kuvata, kun 15 minuuttia mahtuu vaan tuohon tuubiin. Mutta jotain otteita tietysti, jos te haluatte jonkun reeniä saada, niin onnistuu. Ja porukat kattoo mua, kun mä puhun tyhmänä kameralla. Kertokaa mitä haluatte oikeastaan, niin mä voin kuvailla teitä vähän omia reenirutiineja. Ei mulla mitään salaisuuksia ole, niin kysykää, niin kysyjälle vastataan. Eikö näin ollut? Jes, moi!